Okei, nyt on saunassa käyty, pidin pienen tauon tosiaan, ja mä tosiaan ihan huvikseen kävin katsomassa ne, että onko EA tietoinen tästä singleplayer-bugista, että AI ei toimi. Niin mä olin laittamassa siellä EA-foorumeilla viestiä tästä, että hei, mutta siellä olikin joku muu laittanut, mä olin kommentoinut sinne ihan niinku tarkan homman, että tämä on vaan singleplayer-karerissa, että esimerkiksi Grand Prix-modessa AI toimii, ja co-op-karerissa AI toimii niin kuin pitäisi, että se on vaan singleplayer-kareri, missä ne ei toimi, ja sieltä EA on vastannutkin, että kiitos, että mainitsitte tästä, että ne ottaa se tähän nytten tutkinnan alle, eli todennäköisesti tullaan saamaan tähän sitten uudistusta, mahdollisesti jo heti seuraavien päivitysten aikana, ainakin toivottavasti, mutta ainakin varmaa on, että he tietää tästä, se on niin kuin jo yksi iso plussa, mutta mennään katsomaan, mihin me ollaan jääty. Tervetuloa uuden videon pariin, Soratin 25, ja tänään jatkuu jälleen kerran F1-24 Driver Career. Tänään meillä on luvassa Kiinan Grand Prix, eli se meinaa myös sitä, että tämä on sarjan F1-24-pelin ensimmäinen sprinttiviikon loppu, joten sitä tullaan innolla odottamaan. Heti tässä kuitenkin nähdään, että meillä on 13 päivä tulossa päivityksiä tähän autoon, niin se on iso juttu. Ennen sitä kuitenkin pistetään tehtävät tästä, niin saadaan sitten nämä hommattu kunnolla, niin ei tule sitten sen kanssa mitään ongelmia, ja otetaan vaikka complete session without using flashback, vaikka niitä nyt ei muutenkaan käytetä, niin siitä on helppo tehtävä. Perfect, juu, toi on ihan hyvä. Ja yksi tästä Kiinasta, mikä tulee nyt olemaan mun mielestä tosi mielenkiintoista, on vaan nähdä sit se, että tuleekohan meillä olemaan, tiettäkö, ongelmia rengaslämpöön kanssa, koska viime pelissä meillä on ollut ongelmia rengaslämpöön kanssa, niin onko tässäkin pelissä sitten? Tuolla on näköjään Alonso. Kaikki Alonson päivitykset epäonnistu. Kaikki Alonson päivitykset epäonnistu. Onko se sitten yrittänyt vaan rushata noin kaikki? Mennään kuitenkin korjaamaan kaikki mahdollinen. Jossain siellä vielä oli se yksikin, mutta en tiedä yhtä missäköhän se sitten oli. Mutta joo, mennään kalenterissa ihan eteenpäin. Ja Kiinan Grand Prix, tästä tulee varmasti mielenkiintoinen. Eli nyt me ollaan päässyt tälle tietokoneelle. Ja kuten me nähdään, niin meillä löytyy nyt sprintti qualifying, sprintti. Ja qualifying ja kilpailu, eli tänään on kaksi eri aikaa jo, ja näin mä oon päättänyt, että aina kun on sprinttiviikon loppu, niin me tullaan vetämään molemmat aikajot shorttina, eli totta kai siitäkin tulee ajamista paljon, mutta se, että kaksi full aikaa jo periaatteessa, niin mun mielestä kuulostaa vähän liian paljolta, mutta muuten sitten mennään katsomaan progress history nopea, miten siellä on päivitykset mennyt, niin kaikki tallit oikeastaan paitsi Kicksauber ja me, plus Ferrari, niin ei ole saanut mitään päivityksiä tänne, mutta nyt mennään sitten katsomaan tosiaan, että minkälainen on. Tai mä menen oikeastaan ajamaan vapaat harjoitukset ja otan teet sitten sprinttiaikajoissa mukaan. No niin, ollaan päästy sprinttiaikajoihin. Tää on mielenkiintoista, koska kuten me nähdään, meillä on softi medium käytössä. Ja jos mä nyt oikein muistan, niin S1, paitsi ei, tää on meillä vaan, koska meillä on vaan shortti, niin tässä on periaatteessa softi ja mediumit käytössä. Joten me tullaan alkuun vetää yksi medium-kierros, niin sit loppuun softi-kierros. Sprintti qualifyinghan toimii oikeasti niin, että jos me vetäis full aikajot, niin olisi ekassa olisi pelkästään mediumit, tokassa myös pelkästään mediumit, ja kolmannessa osiossa sitten olisi vasta softit, joten me voidaan kyllä joku kerta kokeilla vetää ihan niinku full qualinakin tää homma, mutta ainakin nyt tää eka, niin vedetään tällä short tavalla, mutta mä pistin setupin nyt kuntoon, meillä paineet on kunnossa, joten mennään katsomaan, mennään nyt ajaa ainakin alkuun muutama medium-kierros, otetaan siitä vähän lämpöjä, ja sitten otetaan loppu vielä softikierros. Se on kyllä mukavaa, että yksi näitä niinku radan vaikeimpia kohtia tulee tähän heti alkuun. Että tää on niinku oikeesti, tää ei oo mikään helppo tää eka mutka tässä, kuten nähdään, niin mekin nyt otettiin vähän liikaa sisäkanttaria, mikä ei todellakaan oo hyvä, mutta ei ihan saa apexia, mikä tulee tottakai vaikuttamaan tossa pikkusen meitä vastaan ja näin, mutta ihan hyvä ulostulo, jos saadaan, niin se olisi iso apu. 38 siellä Hamilton on vetänyt nyt, joten olisi hyvä päästä siihen mahdollisimman lähelle meidän ekallakin kierroksella. Vähän liikotettiin sisäkanttari, ei kauhean hyvä tohon mutkaan, mutta sitten näille renkaille se raskain alue. Ne, jotka on niin kuin ennenkin nähnyt, kun mä ajanut Kiinaa, niin tietää kyllä isosti, että Kiina ei kuulu mun vahvuusratoihin. Joten mulla ei nyttenkään kauhean niin kuin suuria odotuksia sen suhteen ole, mutta totta kai me yritämme tehdä kaiken parhaan ja näin. Ja me saadaan meidän ensimmäinen kierros, se on 32 tasan ja okei, me ollaan yhtiä ainut, jotka vetää mediumilla, joten se on ihan hyvä ja mä just älysin, mutta että me ei välttämättä edes kerätä vetää toista kierrosta mediumeilla. Että se on vaan nyt tää medium-kierros ja siitä sitten soft-kierrokselle heti. Koska nyt kun miettii, jos me tässä nyt yritetään eka niinku kerätä ERS täyteen. Joo, meidän pitää mennä suoraan varikolle. Mennään hakemaan softit.
Okei, tähän session loppuun mä oon vielä vettäkin tulos, joten ihan hyvä, että me nyt lähdettiin vielä vetää tää softikierros, koska se vesisade, niin se nyt olisi pilannut ihan kokonaan meidän mahdollisuudet, mutta meidän ensimmäinen sektori nyt kiinnostaa nähdä sitten, miten hyvä tää tulee olemaan meillä tää jälkeen. Tosta vaan hyvä ulostulo, 30 parannusta, ehkä päästään jopa 40, niin on ihan hyvä tähän alkuun, ja jäähän pikkusen vaan Piastri-ajasta, joten se ei vielä kerro mitään. Toi ykkössektori nyt mulle ei muutenkaan mitään niitä vahvimpia sektoreita ole, joten katsotaan sitten, kun päästään vähän pidemmälle. Tässä sitten kaasupohjassa helposti ei pitäisi olla mitään ongelmia. Tässä sitten, jos pystyttäisiin pitää toi tiukka linja mahdollisimman pitkään, niin olisi tosi tärkeä. Okei, toi oli ehkä parhaimpia kakkossektoreita, mitä meillä on nyt tänään vedetty vapaaharjoitukset mukaan lukien. Hyvä ulostulo siitä. Paljonko ollaan nyt sitten Piastri 70 nopeampi, joten okei. Kyllä tää näkyy, että kyllä meillä niinku vauhtia on tälle radalle, ja sitten tästä vaan mahdollisimman nopeasti kaasupohjaan, saadaan ihan hyvin. Tässä voidaan käyttää ERS aika paljonkin. Säästetään sille, että meille jää vielä tommonen vaikka 15% tolle pienelle suoralle tossa, ja sekunnin parannus on tulossa, se on ihan hyvä siihen nähdä, että miten paljon me oltiin jääty äsken. Ihan ei saada Apexia, varovasti vaan kaasulle kuitenkin, ja tässä vielä sitten pienet ERS-määrät käytetään, ja viimeinen mutka, hyvä linja siihen, hyvin saadaan Apexi, saadaan pidetty toinen renkaat vähän kantari ulkopuolella. Me saadaan hyvä parannus. Monesko meidän sijoitus tulee olemaan sprinttiin, ja 7. Ei huono, ei todellakaan huono. Mennään katsomaan, miltä sprintin lähtöjärjestys näyttää muuten. Let's run you through the driver grid order for today's exciting sprint. World champion Max Verstappen starts from pole position. Charles Leclerc alongside. As we continue through the rest of the grid today, we have Hamilton, Norris, Perez, Albon, The Flying Finn, Russell, Tsunoda, Joe, Sargeant, Sainz, Hülkenberg, Ricciardo, Ocon, Oscar Piastri, Gasly, Fernando Alonso, Bottas, and Kevin Magnussen fills the last spot on the grid. Which of these drivers will get pole position today? We will soon find out. No niin, 10 kierroksen sprint tosiaan luvassa. Nähti, että sprinttiaikaissa Alonsolla oli isoja ongelmia, hän tulee lähtemään vasta sieltä 18 tämän kilpailuun. Muutenkin siellä niin kuin Sainz oli top 10 ulkopuolella, Piastri, niin muutamia tommosia yllätyksiä. Alboni tossa meidän edessä siellä 6, niin aika jännä, mutta me ollaan nyt saatu lämmitelty näitä renkaita ihan ok määrä. Voisi olla totta kai vähän enemmänkin, mutta no, yritetään saada tähän vielä viimeiset lämmöt ja yritetään saa hyvä sitten getaway tohon. Tosiaan 10 kierrosta, niin pistetään vielä toi meidän ERS-mode valmiiksi jo hotlapille, niin se voisi auttaa meitä ehkä lähössä pikkusen. Ja nyt sitten vaan hyvä tommonen lähtöruudukko tohon, ja 0.3. Se kyllä kelpaa meille. Siis meidän lähtöruudusta oli hyvä. Mutta sitten toi meidän auto vaan periaatteessa hidastui. Yrittää kuitenkin tänne ulkopuolelle saada Albonin vastaan hyvä linja, kuten nähdään, niin päästään hakemaan vielä tuohon Albonin ulkopuolelle, saadaan seuraavan mutkaan sisäpuoli. Tää on hyvä juttu. Vähän auto puskee kuitenkin leveäksi, mikä ei ole kauhean ihanteellinen asia, ja heti nähdään, että menetetään paljon aikaa sitten muita vastaan. Se on niinku yksi asia, mitä me ei todellakaan toivota, mutta tähän mutkaan sitten niin pystytään ottamaan sekin aika hyvin kiinni, koska kaikki on niin lähellä toisia tässä vaiheessa, mutta ihan ok startti. Noustiin kuitenkin yksi sijoitus, niin se ei niinku sen kannalta ei voi sanoa, että on huono ollut, mutta nyt sitten mitä mä haluan katsoa tosi paljon, niin on toi rengaslämmöt. Kuten nähdään, niin tässä nähdään noi uudet rengaslämmöt, miten ne toimii, että sulla on niinku toi rengaskuori periaatteessa käy kuumana koko ajan. Nähtiin tossakin, mentiin vitsi niinku punaisilla kuorilla oikeastaan. Niin se on niinku se yksi isoin muutos, mitä nyt tähän peliin on tuotu periaatteessa takaisin. On se ennenkin ollut, mutta se oli vaan tosi pitkä, oli formulapeleistä poissa. Tässäkin mutkassa varmaan nousee noi lämmöt ihan hyvin. No ei noussut ihan, mutta toi meidän moottori on sitten seuraava asia, koska me nähdään, että meillä nyttenkin on jo moottori kulunut, toi 130 tai 130 ei ole kulunut vaan se on niinku käy tosi kuumana. Niin se on yksi asia, mitä me ei niinku todellakaan haluttaisi nähdä kauhean paljon. Mitä vihreämpi moottori, sitä parempi, ja se auttaa, on sitä parempi suora vauhti. Ei, Joe saa meistä nyt DRS. Mä en pysy noiden edellä olevien mukana. Se on niinku ollut nyt se meidän ongelma tässä. Toki Joota vastaan nyt ehkä voidaan pääsuoralle hakea yrittää toi uusinta yritys, niinku saahan toi sijoitus takas, mutta niinku mä oon joo, en,
tuota kärkityyppejä vastaan, niin en kyllä pärjää mitenkään. Ja kuten nähdään, niin toi munkaan ERS nyt kauhean paljon näköjään autot showta vastaan. Kyllä me lähestytään, mutta ei ihan tarpeeksi, ellei sitten tähän voi hakea sisäpuolelle. Kattokaa, miten tiukalla linjalla mennään. Röyhkeä ohitus Gun Yu Chousta hänen kotikilpailussa ja noustan takas tolle sijalle 6. Ja jos tässä nyt, tai me ei tulla näkemään mitään turva-autoja tämmösiä, niin toi sija 6 näyttäisi olevan myös se maksimi tänään, mutta siinä Joe yrittää tosi lähelle päästä, mutta ei pääse tässä ainakaan vielä haastamaan meitä. Katsotaan nyt, pistetään hotlappi vaikka hetkeksi. Auttaako tää meitä jo miten paljon? No ei se Johnkaan niinku... No Albon nyt tulee ihan omaa vauhtia. Lähteekö vielä kolmanneksi sinne? Me päästään tähän ulkopuolelle tiukalla linjalla. Vähän otetaan rengas rengasta vasten parempi ulostulo tosta. Riittääkö se meille tähän kohtaan? Saadaan sisäpuoli. Ja noustan. Noustaan edelleen, mutta jälleen kerran niin saa taas DRS noin. Ja... Hei, Joe ei itse saakaan DRS, joten se oli ihan hyvä sitten meille. Melkein saatiin pieni switchback otettu, mutta ainakin saadaan toi DRS, niin sen kautta saadaan tosta toi ohitus tehtykin taas Joota vastaan. Lähtikö Carlos Sainzkin haastamaan meitä? No ei pääse ainakaan meitä haastamaan, mutta nähdään, että meillä lähtee vähän pienen driftingiin tää auto, joten ei ihan ideaali, mutta me pystytään pitämään kuitenkin Joe takana. Kärjessä kuitenkin siellä on 5 kamppailu. Kaikki voi taistella siellä sprintin voitosta, mutta se nyt ei oikein meihin vaikuta, niin se on vähän ikävä. Me pidetään tästä tämmöistä aikamoista jonoa, niin... Ei hyvä. Ei ole kyllä hyvä. Kun tuo ei ole siitä kiinni, että onko se AI vai mikä, vaan tuo on vaan se, että AIin suora vauhti tässä pelissä, se on jotenkin ihan käsittämätöntä. Joo, viimeinen kierros se lähtee tästä nyt käyntiin. Eipä tästä kilpailusta oikeasti mitään selitettävää olekaan, että tää näitten suora vauhti ja tämmöiset niin on ollut kyllä ihan liian hyvää meille. Me päästään vielä hakemaan ehkä Sainzia tähän sisäpuolelle. Kattokaa nyt tosi röyhkeällä linjalla vaan vedetään toi, niin saadaan toi takas toi kuutossijoitus tosta, mutta kärki siellä menee ihan omia vauhteja, ei ole niinku kirjaimellisesti, ei vaan on yksinkertaisesti mitään mahdollisuutta pärjätä heitä vastaan, liian hyviä, mä en edes tiedä mistä se on niinku kyse niinku lähinnä. No, viimeinen suora, mulla nyt ERS on ihan mukavasti, me voidaan käyttää sitä koko suora, kuten mutta silti me nähdään, että imuapu kun tulee, niin kyllä auttaa paljon ja meidän bensatilanne on ton näköinen. Mitäs tässä nyt käy? Kuka jarruttaa myöhiten? Me jarruttaan tosi myöhässä. Meillä menee tosi pitkäksi tää. Max Verstappen voittaa tämän ja Joe ja Sainz pääsee meidän edelle, joten tuo on ikävä. Siellä toki heillä on ERS loppuun, joten nyt sitten vaan katsomaan, että riittääkö tää. Ei riitä. Paljon meidän renkaat on kulunut? 60% 10 kierroksen aikana. Se on kyllä paha. Se on kyllä tosi paha. Miten me pitäisi kilpailussa pärjätä? P8, me hävittiin yksi sijoitus. Se on valitettava asia, mutta pisteitä ainakin saatiin, niin se nyt on jotain positiivista, mutta vielä meillä on kuitenkin normiaikajot ja sitten vielä kokonainen kilpailu. Sprintin pisteet, ne tulee tässä järjestyksessä. Tässä nähdään, että top 5 siellä on 2 sekunnin sisällä, mutta sitten me muut jäätiin yli 17 sekunnin päähän ja pidettiin tuommoista toisenlaista junaa, niin se on valitettava asia. Joe saa kotikilpailussaan pisteitä, niin totta kai se on varmasti ihan hieno asia, mutta eiköhän mennä vaan sitten aikajojen pariin. No, jos jotain positiivista, niin ainakin sprintistä jokainen meidän statsi nousi plussan puolelle, niin se on hyvä juttu. Voidaan meillä käydä ihan huviksen katsomassa, että ensinnäkin experience ei tullut DNF, se antaa meille hyviä. Saatiin 7 ohitus tehty, vaikka menetettiin yksi miinussijoitus siihen, niin ei haittaa ollenkaan. Ei penaltia, ei DNF, avardes nousee ja margin to fastest lap, mä en ihan ymmärrä, miten tuo toimii. Ja finishing, meidän oletettu finishing position oli P10, joten siitä, että me saatiin plussaa, niin on erittäin hyvä juttu. No niin, aikajojen ensimmäinen kierros. Muistakaa, että tämä on short qualifying, eli meillä on vaan tämä Q1 tästä. Meillä on 2 softia käytettävissä. Alkuun otetaan 1 tuore softi, yritetään sillä saada hyvä kierros sitten loppuun. Uudet softit, joilla sitten yritetään vaan parantaa niin kuin ihan kunnolla. Et tässä nyt voidaan puhua tässä ekalla kierroksella, mutta sitten tokalla kierroksella, silloin Q1 lopussa, niin en tuu puhumaan. Mutta ensimmäinen sektori, se on meiltä 23.9. No, vaikea lähteä nyt tässä sanomaan, kun ei tiedä yhtään noita delta-aikoja. Että aikajothan meillä voi oikeasti mennäkin ihan hyvin, mutta se nyt ei kerro mitään, koska meidän kilpailuvauhti ei välttämättä tule olemaan mitään sitä kaikesta parasta, mutta yritetään kuitenkin silti parhaamme. Tässä saatiin ainakin hyvä linja tähän, ja tästä varovaisesti vaan 31.8 Logan Sargeant vetää siellä ensimmäisenä
päästäisi läppää, koko ajan ne parantui. Siellä Alonso 31.3, no se on meille ensimmäinen tommonen pieni delta, mitä me voidaan yrittää saavuttaa, eli 31.3. Siitä meillä meni vähän ikävästi toi, mutta kaasulle vaan mahdollisimman aikaisin on mahdollisimman tärkeä. Päästään ERS-pohjaan ja sit katsomaan, miltä noin viimeiset mutkat näyttää. Toka vika jarrutus tähän saatiin aika hyvin. Tästä voi vähän leikata tota mutkaa, se on erittäin mukava. Siitä vielä ERS päälle ja viimeinen mutka 31.3 tosiaan tavoite meidän päästä alapuolelle. Ja meidän ensimmäinen kierros se on 31.4. Okei, me jäähän Alonsoa tommonen 62.000. Se on ihan positiivinen alku. No niin, meillä on 3 minuuttia aikaa 15 sekuntia. Me ollaan Alonsoa tosiaan ykkössektorissa, me ollaan 40 nopeampia. Sitten kakkosektorissa me jäähän 20 ja vikassektorissa 20. Eli se on aika paha lähteä sanomaan, että onko mulla sitten vaan, tiettäkö, liian korkeat siivet. Että jos mä vähän pystyisin klikkaamaan alaspäin, niin antaisikohan se mulle mahdollisuuksia. Jos mä pikkusen lasken tätä etusiipeä, niin se voisi olla ehkä hyvä. Kokeillaan näin ja katsotaan, mitä me saadaan aikaa. Kyllä toi niinku, no, tässä ei mitään Q2 ole, mutta tonne top 10, jos pääsis, niin voisi olla aika tyytyväinen, koska siellä on molemmat Sauberit ja Alboni. Tuommoinen vähän alle 20 parannus. Mä oon ihan tyytyväinen, mutta se silti toi kakkosektori on meille pahin. P14. The Chinese Grand Prix then is upon us once again. A race that saw Michael Schumacher claim his final Formula 1 victory in 2006, as well as Red Bull's first with Sebastian Vettel in 2009. There's no doubt plenty more drama to come here in Shanghai. Shanghai International Circuit then is a 16-corner high-speed thrill ride. The long and ever-tightening right-hander at turns 1 and 2 tests the driver's patience, and the flat open to the element's location tests their skill in a crosswind. Two DRS zones will assist passing, and they're available into turn 1 and down the kilometer-long back straight into turn 14. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. Fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole, edging out Max Verstappen, who will start from P2. Looking at the rest of today's grid, we have Perez, Sainz, Oscar Piastri, Norris, Hamilton, Joe, Russell, Fernando Alonso, Albon, Bottas, Ocon, the Flying Finn, Sargeant, Tsunoda, Hülkenberg, Magnussen, Ricciardo, and Pierre Gasly picks up the final grid slot today. It's almost time for those 5 red lights to go out then. Let's see who can prevail today. No niin, kilpailu meillä on. Täällä nähdään, että aika vaihtelevat on nyt vihdoinkin rengastrategiat. Ei ole sitä, tiettykö, että yksi menee jollain eri strategialla, vaan siellä oikeasti on niin kuin monikin lähdössä ekana mediumeilla ja moni sitten tosi moni hardeilla, mutta me otetaan kyllä varmasti haarit. Meillä mikä oli hyvä, niin vaikka me ollaan nyt 4 sijoitusta alempana kuin Alonso, niin meillä ainakin me jäätiin vaan niin kuin 20 Alonso-ajasta. Ja kyllä mä sanoin, että jos mulla kakkosektorissa pikkusen paremmin mennyt, niin mä olisin voinut saada sen sitten ajettua. Mutta bensatilanne, mä pidän sen tuossa nyt samassa, koska mä haluan nähdä, että minkälainen ero on. Koska jos vaikka Kiinassa nyt tämä kilpailu menee huonosti, niin se on sitten hyvä, koska, tai ei hyvä, mutta mieluummin Kiinassa huonosti kilpailu kuin jossain muualla, koska Kiina on näitä yhtiä mun heikompia ratoja. Mutta kyllä mä pistetään niin, että tullaan kierroksella 14, ei, no itse asiassa pidetään se tuossa 15, että mennään siinä vaiheessa sitten varikolle ja haetaan noin mediumit, koska ne mediumitkin, niin katsotaan, jos pistetään pidemmälle, niin olisiko se, no laitetaan 16, koska ne mediumit ne kuluu tosi nopeasti, niin tehdään näin tällä kertaa. Okei, no nyt meillä on kerrankin hyvät rengaslämmöt, että oikeasti ollaan päästy jokaisessa tonne 80, melkein 90, ja noi on niin kuin oikeasti ihan ok rengaslämmöt. Otetaan nyt vaan hyvä grid slotti taas jälleen kerran, ja 0.3 jälleen kerran, ja tossa nyt jos alussa heti päästäisiin haastamaan Bottasta, niin olisi kyllä
aika tärkeä, mutta katsotaan nyt, Bottaksella noin mediumit on, joten voi olla, että ainakin startissa hänellä on vähän kivempi tilanne, mutta lähtövalot, ne sammuvat NYT nyt, ne sammut tosi nopeasti, vähän meillä tulee wheelspinningia aika paljonkin loppujen lopuksi, ja Bottas pääsee heti haastamaan sitten meidän tallikaveria Alonsoa ja pääseekin eteen, joten tuo on kyllä meidän kannalta vähän ikävämpi homma. Yrittämme saada nyt Okoni tuosta sisäpuolelta ainakin, ja no, Alonson sisäpuolelle en halua mennä, en halua tuhota meidän kisoja siihen ainakaan, mutta ulkopuolelle ehkä jonkinlaista reittiä voisi yrittää harkita, mutta auto vaan puskee levelle, ja nyt on Sargent sitten haastamassa Alonso, joten tuo on vähän ikävämpi homma. Meillä on ERS-tilanne, se on ihan ok, tässä sitten vaan jarrutetaan hyvin hyvään aikaan, että ei rikota mitään siinä, ja siellä on niinku Sauberit taas haastamassa pistesijoitukset, joka on niinku aika jännä näky tälleen niinku, kun miettii oikeeta elämää, mutta tääkin niin päästäänkö kaasupohjassa, jos me saattais nyt toi Okon vähän niinku lukittu tonne ulkopuolelle, niin olisi erittäin hyvä, niin me saadaankin tehtyä, Tsunoda sitten samalla oven avauksella nousee hänen eteen, joten hyviä tilanteita, sillä Joe ja Russell menee rinta rinnan nämä mutkat, niin se sitten auttaa meitä kaikkia lähestymään tässä vaiheessa. Tää on iso juttu, päästäänkö tähän hakemaan Sargentista, ei ihan. Toki ulkopuolelle paremmalla pidolla noustaan Sargentin eteen, tuo oli itse asiassa hyvä ohitus meiltä, mutta vieläkö se Sargent sinne yrittää pysyä? Ei näytä, pidetään nyt niin, että mä en halua käyttää kaikkea ERS tähän, katsotaan, auttaako se, mutta ei, kyllä se on pakko käyttää overtakea, koska kattokaa toi Sargentin vauhti muuten. Me oltaisiin muuten isoissa ongelmissa, pistetään mediumille tässä ja täällä mennään kolmen rinnan, Russell, Joe ja Albon. Päästäänkö me haastamaan Alonsoa tässä, olisi muuten aika bueno, ei ihan, mutta täällä kamppaillaan edelleen Albon vastaan Joe. Tää auttaa meitä siinä, että me saadaan hyvä ulostulo tästä. Ei ihan ei riitä siihen, että päästäisiin haastamaan Alonsoa, mutta lähellä ainakin on, mutta ensimmäinen kierros ainakin hyvä startti, ollaan saatu, no itse asiassa yksi sijaa ollaan noustu vasta, että se on niinku ainut juttu, mutta sitten lähdetään ulkopuolelle haastamaan Alonsoa, saadaan seuraavan mutkaan sisäpuoli ja tallikaverit vastakkain, nyt vaan kunhan ei sitten osumaa tulisi, niin olisi hyvä ja sitä ei myöskään tuu, joten me noustaan eteen. Ei, nyt sai Alonso sen verran paljon paremman ulostulo, että ei anneta vaan Alonso mennä siitä ja laitetaan me nyt Nonille tässä ja yritellään säästellä tuota meille tuota ERS. Voisikohan tää ykkössektori olla periaatteessa, tai tää kolme ekaa, tai mitä nää on, montako mutkaa tässä nyt ikinä onkaan, niin voisikohan tää olla se paikka, missä oikeastaan ERS säästelisi ihan hyvänkin määrän, kuten me päästään lähemmästä on 30, niin se on ihan ok jopa. Meillä loppuu tää ERS tässä vaiheessa. Sen jälkeen kun se loppuu, niin ne vaan menee karkuun. Tuo on niinku tosi ikävä. Sitten kun ne menee isosti karkuun, siellä nyt mennään ainakin tosi leveille linjoille tuolla, joten se tulee hidastaa noita kaikkia nyt tässä vaiheessa. Se auttaa nyt ehkä pikkusen tulee meitä Joe vastaan Alboni viimeisistä pistesijoituksista. Hieno nähdä, että siitäkin oikeasti kamppaillaan täällä. Siis tää on niinku single player -karerissa se, että mä tuun laittamaan varmaan tämän videon kuvauksen jälkeen EA:lle viestiä tuonne niitten sinne bugireportteihin, että niinku AI, se on aggressiivinen koopissa, niinku hyvällä tavalla aggressiivinen, tulee virheitä, tekevät ajovirheitä, teknisiä vikoja ja kaikkea tämmösiä, mutta singleplayerista sitten ei mitään. Ainut mitä se singleplayerista tekee, niin on tullut jos tälleen, ne saattaa niinku lähteä ohittamaan tolleen, mutta se ei riitä, me halutaan nähdä myös teknisiä ongelmia. Otetaan nyt uusinta yritys, jälleen kerran meillä on tuota ERS ihan hyvä määrä tuohon suoralle. Tolle jos me saatais just pidettyäkin, niin se auttaisi ehkä pikkusen. Me päästään nimittäin aika lähelle loppujen lopuksi, mutta sit kun siellä noin muutkin haastaa, niin se auttaa meitä myös pikkusen. Tänään kyllä maksimissaan P9 on, mitä me voidaan saada aikaan, ja vielä yksi kierros toi nykyinenkin tehtävä meillä, niin se on yksi asia, mitä meidän pitää tehdä tässä. Oi, päästäkö haastaa Bottasta? Olisi periaatteessa ihan hyvä, jos päästäis, mutta annetaan Bottaksen vielä mennä tähän eteen, niin ladataan me meidän ERS tässä hitaalla osuudella ja saadaan sitten mahdollisesti suoran päätteeksi ohitus tehty. Se olisi ainakin erittäin hyvä. Nimittäin nyt ollaan satoksi pidetty ihan hyvä määrä tuota nonnia tossa. Se on oikeasti yllättävän tärkeäkin tässä vaiheessa, mutta noi ulostulot, niissä ne on tosi vahvoja. Se on valittava asia. Oh, nyt mennään kolmen rinnan. Hetken näytti, että mennään kolmen rinnan tuolla edes, mutta siellä mennään kahden rinnan. Sekin on ihan hyvä. Me saadaan tässä nyt varmasti isosti kiinni. Ja yksi, mikä mua kyllä kiinnostaa tietää, meillä on tällä hetkellä moottori aika kuumana, jotain 144 astetta. Niin onko mitään muuta vaihtoehtoa niin kuin viilentää moottoria kuin vaan, että tiedättekö, jäätte vähän edellä olevista, että ihan perässä kiinni. Koska se on aika vaikea olla, tiedättekö, sit kun sä jäät niistä sen ajan, niin et sä sinne kyllä enää kiinnikään saa. Se on niinku yksi asia, mitä mun mielestä niinku
on vähän jännä, että miten tässä pitäisi niinku toimia. Näin lähellä me ei olla ollakaan hetken aikaa oltu Bottasta, tää on ihan hyvä. Nyt ERS-pohjan, onko meidän moottori? Se käy kuumana, se on tosi ikävä. Nyt ei välttämättä Joe ei tajassa DRS, niin tää auttaa meitä pikkusen ja... Okei, nyt me läystään Bottasta, nyt me läystään hyvin, mutta tää ei tajua silti tarpeeksi. Joe ottaa puolustavan linja. Ottaa tosi puolustavan linja. Olisiko switchback mitään? Kattokaa tää ulostulo. Totta kai meillä nyt oli toi overtake pois päältä, niin se vaikuttaa. Mutta nyt sitten Sauberit menee keskenään ja... Oliko muuten pikkusen hyvä ohitus Bottaksesta? Mä halutaan mennä tuon Joen sisäpuolelle ja... Molempien Sauberien eteen, collision with Joe. No pieni osuma siinä tuli, ei haittaa, mutta... hyvä tilanne meille. Mä veikkaan, että meidän on pakko reagoida tähän, eli jos nyt ei Alonso tuu varikolle, niin me mennään sitten varikolle hakemaan mediumit, koska siellä se Bottas kävi äsken varikolla, niin me ei nyt haluta sen takia hänen, niin kuin, hänen taakse joutua. Jos Alonso nyt ei mene varikolle, niin me mennään. Okei, me mennään. Mites tää nyt toimii sitten täällä varovasti vaan? Tästä 80, noin, tosi hyvin meni. Yllättävän oikeasti hyvin jopa meni, niin mä oon ihan tyytyväinen ja... Mediumit alle, se nyt on ainakin tarkoitus ja siellä taitaa mediumit ollakin valmiina, joten hyvä juttu, ettei vaan vahingossakaan tule softit ja hyvä stoppi tallilta. Kiitos tästä ja nyt sitten vaan toivomaan, että pysytään tuon Bottaksen edellä, nimittäin hän on ohitti just nyt maaliviivan. Menee tosi tiukoille, päästään just eteen. Tää oli tärkeä ottaa tähän heti tää varikkostoppi, koska nyt me voidaan yrittää hyvällä tuurilla ottaa toi Alonsoon undercutti. Päästäkö me Alonso eteen? Päästään Albonikin eteen, joten tää undercut oli muuten tosi iso. Nyt vaan sitten säästellään ERS silleen mukavasti. Bottaskin pääsi siihen eteen, joten... Okei, tuo voi olla oikeesti meillä aika iso juttu jopa. Häh? Mikä toi oli? No, kiva. Onneksi meillä nyt ei ainakaan lattia mennyt siihen rikki. Toi olisi ollut nimittäin ikävä tapa rikkoa lattia. Meillä annettiin mukavasti tommonen objektive taas. Alle 364. Se saadaan tästä tehty. Tässä auttaa tosi paljon se oikeasti, että meidän moottori, se on alle 130 tällä hetkellä, niin oikeasti saadaan, tiettäkö, on viileessä, niinku puhtaassa ilman kun päästä, niin moottori toimii niinku halutaankin. Se on mukava, nyt me ollaan oikeasti hieman jopa päästy Bottasta ja noita karkoja, totta kai nekin on nyt keskenään kamppailu siellä, mikä auttaa meitä, mutta niin kuin, tänään meidän strategia on ollut ihan hyvä. Se undercut oli tosi voimakas, sillä me niin kuin noustiin näiden eteen ja päästiin karkuunkin, niin se on ollut tänään se avain tähän ja tullaan todennäköisesti olemaan tänään se Aston Martineista se parempi kuljettaja. Viimeinen kierros, 79% renkaat, vähän käy ulkokuori kylmänä jopa, mutta tää sisäkuori nyt on pahempi. 81 meillä on. Nyt meidän pitää vaan toivoa, siis tää kilpailu, jos me nyt saadaan päästä maaliin tällä sijoituksella, niin mä oon niinku tosi tyytyväinen tähän kilpailuun. Jos meidän oikeesti toi periaatteessa kierros aikaisempi stoppi vaikuttaa siihen, että me ei tulla tänään ottaa pisteitä, niin se harmittaa sitten tosi paljon. Meillä enää näitä raskaita mutkia tolle renkaalle on 2 kappaletta. Niin ne on periaatteessa ne paikat, missä se voi puheta. Nää on tälle oikealle puolelle, sit päästään näihin. Nää on pahemmat vasemmalle puolelle. 82. Nyt sit pelataan riskipeliä. Nyt pelataan sitten riskipeliä. Yksi raskas mutka tolle renkaalle enää jäljellä. Nyt menee jännittäväksi. Siellä myös muuten kärjessä taistellaan kovasti siitä, kumpi kilpailu tulee voittamaan. Onko se Red Bulli vai Ferrari, kyllä se näyttää Red Bulli olevan jälleen kerran. Viimeisessä tai toka vikas mutkassa se ratkeaa ja... Kyllä tämä alkaa näyttää lupaavalta, että meillä pysyy nämä renkaat ehjänä. Max Verstappen tulee voittamaan Kiinan Grand Prix. Tämä jatkaa vähän tämmöistä samaa juttua, että... Oikeassa elämässä mitkä kilpailut Verstappen on voittanut, niin myös tässäkin. Ja sitten ne mitä se ei voittanut oikeassa elämässä, niin joku muu voitto, joten... No, se nähdään sitten Miamissa, mutta... 83% on meidän... etu, vasen rengas. Me tullaan saamaan kuitenkin pisteitä. Se on tärkeä juttu tänään ja ollaan Alonsoa parempi. Se on myös tosi iso juttu, mutta... No, onneksi me nyt tiedetään se, että EA tietää tämän single player bugin, niin...
toivottavasti saadaan mahdollisimman nopeasti päivitystä siihen, niin nähdään vähän enemmänkin näissä kilpailussa niin kuin tapahtumaa. Leclerc on driver today, mahdollisesti jopa ihan ansaitustikin, en nyt muista mistä se lähti. Kilpailun lopuksi on tässä. Pisteellä meillä tänään on Verstappen, Leclerc, Sainz, Norris, Hamilton, Piastri, Perez, Russell, Raatikainen, Bottas. Bottas ottaa viimeiset pisteet. Me noustaan 5 sijoitusta tässä kilpailussa. Erittäin hyvä juttu. Oscar Piastri saa sitten loppujen lopuksi nopeimman kierroksen. Ja meidän tallikaveri Fernando Alonso vasta 12, joten häneltä vähän heikompi kilpailu. Että se meidän aikaisempi stoppi oli näin niin kuin loppuun. Lopusta katsottuna riski, mutta tällä kertaa se pelasi meille paremmin. 2 pistettä saadaan, me päästään näin ollen Piastrin kanssa tasapisteisiin, joten se on ihan mukava homma. Ja seuraavana meillä olisi Hamilton 7 pisteen päässä, joten sekin on ihan hyvä. Verstappen taas nostattaa hänen liidiä tuolla kärjessä 53 pisteen operesiin, niin se on Verstappen ihan varmasti ihan kiva tilanne tällä hetkellä. Tallipiste sitten Red Bullilla ylivoimainen johto. Me ollaan tässä aika kovassa kamppailussa sitten Mercedesta vastaten. Tämä on erittäin mielenkiintoista nähdä. Seuraavaksi meillä on luvassa Miamin GP. Se tarkoittaa sitä, että meillä on toinen sprinttiviikonloppu putkeen. Miten meillä siellä käy, niin se nähdään sitten ensi jaksossa. Tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa. Me näkyy seuraavan videon parissa. Soratikel 25. Heipä hei!